Hyvää päivää kaikki rakastama herra pappa. Tässä mä nyt kuvaan videon tähän analyysiin. Mä jopa luin sen kirjan. Tässä on tää kirja. Mä jopa onnistuin jopa lukea sen kirjan. Se oli jopa ihan hyvä kirja. Äiti voi todistaa. Äiti, todistapa, että mä oon lukenut sen kirjan. On lukenut. Jep, mä luin sitä, kesti 2,5 tuntia, mut äsken luin kello 18.48. Niin luin, se oli vähän sellaista, ja mä kuvaan videon, koska mä oon vähän tämmönen laiska kakka, enkä jaksa kirjoittaa enää 2,5 tunnin lukemisen jälkeen. Ei kus nyt aloittamaan, eli siis tässä kirjassa mun mielestä parhaat oli ne ekat 40 sivua, missä se näätä oli mukana. Kun siis se näätä oli sillä oli ihan hyviä pointteja jopa, mutta se oli level 7 alkoholisti, eli se oli jo hyväksynyt sen, että se on alkoholisti ja puuliukko ja asuu siellä kaduilla. Ja sitten se oli vähän Se asui kadulla. kadulla siellä, no tavallaan kadulla se asui siinä kontissa siinä jutussa. Oliko se kadulla vai kontissa? No kontis, mutta sama asia, kun se oli kotiton Eikä siinä. ollut, kun se oli niiden koti. No joo, no teknisesti joo, mutta no joo, no kontissa, se asui semmosessa kontissa siellä kuitenkin. Siellä oli se, niiden telkkari, se oli symbolismia ja tällaista. Ne kuvitteli sinne niitä saippuasarjoja ja sellaista. Joo, sit ne lähti sinne kävelylle, se kertoi kaikkea hienoa symbolismia se näätä tässä. Ja näätä on muuten historian pummein nimi, mitä on olemassa. Niin se kertoi kaikkea hienoa symbolismia siinä, sit se kuoli sinne pusikkoon siihen sen tautiin, kun se oli vähän körinää. Sit ne lähti sen tiikerijätkän luokse kävelemään. Joo, siis näähän puhuu koko ajan näätä niin rakkaudesta ja ystävyydestä ja siitä, että nyt ne ei ole yksin, kun niillä on toisensa ja sellaista. Ja sit se oli vähän mulkku ja jätti ne sinne. Joo. Tämän jälkeen herra näätä. Eiku siis nää herra koira nimeltä kissa ja kissa nimeltä koira. Eli niin, ne lähti sen tiikerin luokse, sit se tuli niitä karvasia köriläitä ja saarsneet, ne oli se tapahtumallinen kliimaksi tästä kirjasta ehkä. Joo, sit ne kaappas ne ja se päätyi jotenkin sinne koppiin. Se, tää koira, eli tää koira, jonka nimi oli kissa, päätyi sinne koppiin. No, mulla on tosiaankin tässä kohtaa teoria, että tää jotenkin onnistui kuolemaan tää kissa, eli koira nimeltä kissa, mä kutsun näitä näiden oikein nimillä. Niin kissa onnistui kuolemaan tässä jotenkin tässä kohtaa. Sen takia, koska tämän jälkeen vaan kaikki menee jotenkin outosti liian täydellisesti tässä kirjassa. Ne onnistuu kaikessa, mitä ne suunnittelee. Ne pääsee sinne siis mun mielestä, tää saattaa mennä mun liian pienen keskittymiseen luettaessa, mutta se vaan jotenkin yhtäkkiä oli siellä, kun se ei aikaisemmin ollut, niin se koira oli siellä. Ja sit se jotenkin osasi avata sen lukon, mikä oli tosi omituista. Ja sit se kissa pystyi hyppää se aidan yli, vaikka se oli kuulemma, siinä kuvailtiin, että se oli melkein ihmisen kokoinen. Ja sit ne pääsi sen tiikerin luokse, sit niin laitettiin ne sirut, se ei oikein tykännyt se kissa siitä sirusta. Eiku siis koira ei tykännyt sirusta, meinasin. Ja näin. Joo, siis kirjan viesti. No siis tosiaankin myöskin se oli vähän epäilyttävää, että tää tämmönen joku 97V puljukko, joka haisee pissalta ja viinalta, on kavereita jonkun 9V koulutytön kanssa. Se oli vähän epäilyttävä tilanne, mutta kai se saa passin, kun se vaikutti ihan hyvältä jätkältä se siinä. Ja pappa et varmaan ymmärrä puoliakaan mun sanoista, mut kuitenkin niin. Ja joo, tän jälkeen niin mä veikkaan, että se viesti oli sitä, että vaikka joku ei fyysisesti oo meidän luona, niin se on aina rakkauden kautta mukana, hengessä mukana siinä fiilissä, yeah! Niin tolle on mukana siinä näin. Ja tosiaankin mä veikkaan, että tässä oli tosi hyviä teemoja, oli rakkaus, kuolema, joo, sit oli kaikkea. Sit se oli vähän jänskä siinä lopussa, toki mulla on pointteja siihenkin, että mitä siihen kävi siinä, kun ne menetti sen puhekyvyn, ne koira ja kissa menetti siinä lopussa. Mä veikkaan, että se johtui siitä, että niillä oli vähän semmonen juttu sen näädön, joka oli vähän sekaisin sille
oli semmoista pientä juttua siinä, niin siinä niinku, ne ei oikeasti osannut missään kohtaa puhua, vaan se näätä vaan niinku puhui niille takaisin ja näin, mut niin, joo, mä siis, koska tää kirja oli sellainen, että kun äiti, tästä äiti, tuossa on äiti, niin sanoi, että se on niin itki tän koko kirjan ajan, niin mä kyllä näen, että miksi, kun tää oli silleen semi-liikuttava ja sellaista, mutta en mä tiedä. Tää oli paras kirja, minkä mä oon lukenut tänä vuonna. Mä annan sen sulle, pappa, sä valitsit kirja, joka pääsi ehdottomasti ainakin mun top 10 tänä vuonna luetuista kirjoista, tai itse asiassa viimeiseen 5 vuoteen luetuista kirjoista top 8 ainakin. Ja toivottavasti tää oli tarpeeksi kattava analyysi, vaikka ei ollut tekstisessä muodossakaan, mutta tässä oli enemmän asiaa, tai enemmän sanoja ainakin kuin Simon kirjoittamassa tekstimuodossa aika varmasti.